Hi friends! First, let me address my international viewers in English, after which I will change my language to Finnish. Moro friendit! Pikku alustus aiheeseen eka englannin kielellä, kansainvälisellä yleisöllä ja sen jälkeen jatketaan matkaa suomen kielellä. If you're interested in learning how to do a DCF analysis on any given stock, please head to Hamish Hodder's YouTube channel where he will tell you exactly how to do this. Very valuable resource that I use in my own investing. I will provide the links below the video to Hamish channel, the video explaining the DCF spreadsheet for you by Hamish, as well as the page where you can download your own spreadsheet for free from Hamish website. Hamish has given me a permission to use this spreadsheet in my videos, and I want to thank him for what he has done for the global investing community. Over 128,000 subscribers, cannot be wrong here. And I am one of those subscribers myself. Go and check out Hamish Hodder's channel and his videos. But now rest of the video will cover these same topics, but I will make it in Finnish exceptionally. Future videos at Arctic Money will always be in English, so don't you worry my international viewers. But now we continue this video in Finnish. Elikkä tervetuloa vaan kaikille suomenkielisille Arctic Money-kanavan katsojille. Teen poikkeuksen tämän videon kohdalla, vaikka mun kanavan kieli on englanti, on kyseessä nyt aihe, jonka halusin käsitellä nimenomaan suomeksi suomalaisille sijoittajille. Tässä videossa näytän, miten jokainen sijoittaja voi helposti ja nopeasti tehdä oman DCF-valuaation mille vaan osakkeelle oikeastaan, mistä data nyt on saatavilla. DCF, eli suomeksi diskontattu kassavirtamalli, tähtää yrityksen osakkeen käyvän arvon määrittämiseen. Tätä käypää arvoa vertaamalla osakkeen tämänhetkiseen kurssiin kykenemme siis sanomaan, onko osake yli- vai aliarvostettu, eli onko sitä kuuluisaa ostopaikkaa tällä hetkellä. DCF on yksi useista metodeista arvon määrittämiseen osakkeelle, mutta voin sanoa, että tähän päivään mennessä olen itse pääosin käyttänyt vain sitä omassa sijoittamisessani. Hamish Hodder on kuuluisa yli 128 000 tilaajaa YouTubessa omaava sijoittaja, joka on antanut mulle luvan ohjata teidät hänen ilmaisen DCF-spreadsheetin eli Excel-tiedoston äärelle, jota itsekin käytän työkaluna sijoittamisessani, ja tässä videossa esittelen sen teille. Linkki, millä voitte itsellenne tuon spreadsheetin hankkia, löytyy videoni alta. Miksi halusin tämän videon tehdä? No, siitä syystä, että mielestäni jokaisella, joka osakkeisiin sijoittaa, tulisi löytyä oma valuaatio tehtynä aina. Ellet ole omaa valuaatiota osakkeesta tehnyt koskaan, miten ihmeessä voit tietää, milloin osake on yli- tai alihintainen, milloin sitä pitäisi ostaa tai myydä. Sijoittaminen on toki välillä yhtä paljon taidetta kuin tiedettä, ja numerot tarvitsevat aina ympärillensä tarinan, mutta itse nimenomaan haluan korostaa ja julistaa, että jokaisella sijoittajalla on aina oltava taskussaan molemmat, tarina ja numerot. Jos tarina on, mutta numerot puuttuu, kyse on enemmän lottoamisesta tai satujen kertomisesta kuin sijoittamisesta. Anteeksi, jos kuulostaa julmalta, mutta mun mielestä se vaan näin on. Tänään näytän, miten sen tarinan ympärille jokainen teistä voi hankkia ne numerot. Joten sen enempää tässä jauhamatta aletaan täyttämään Hamishin DCF-spreadsheetia ja tehdään valuaatio kaikkien tuntemasta osakkeesta Metasta eli entisestä Facebookista. Minun Meta-tarinani voitte katsoa kanavallani aiemmista metavideoista, niin niitä on siellä useampikin, mutta nyt keskitytään numeroihin sen kummemmin tarkastelematta, miten niihin numeroihin on päädytty juuri tässä videossa, eli painopiste tulee olemaan numeroissa ja spreadsheetin täyttämisessä. Tarinat käytte tsekkaa sit niistä aiemmista videoista. No niin, ja sitten mennään. Ollaan saavuttu hamishhodder.com spreadsheet download pageille. Nyt tässä kohtaa tehdään Metasta 5 vuoden analyysi, eli valitaan täältä 5-year sheet 2023. Klikataan auki. Saavumme tällaiselle yleissivulle, mutta täältä ekana otetaan tässä ekalla start pagella on ohjeet, mitkä suosittelen kaikille, että lukekaa huolella ennen kuin alatte tekemään, mutta koska tiedän itse, mitä ollaan tekemässä, niin jotta aikaa säästyy, niin nyt vaan mennään ja tehdään. Eli ensimmäisenä make a copy, laitetaan sinne vaikka meta examples, make a copy, saadaan uusi vastaava sivu esiin sieltä, jota päästään sitten itse täyttämään, se sen jonnekin driveen siitä mulle tallens. Eli Google Drivea tarvitsee tämän tekemiseen. Lukekaa ohjeet huolella, siellä on paljon juttuja, miten tämä faili toimii, miten se ei toimi, muun muassa, että ei
ei ole yhteensopiva Excelin kanssa, eli pitää Google Drivessa just tehdä. Mutta lukekaa ohjeet ja alkakaa sen jälkeen vasta tekemään, mutta koska mä tiedän mitä mä oon tekemässä, niin aloitan suoraan tästä näin. Eli data inputtiin mennään. Siellä itse asiassa esimerkkinä sattuu olemaankin ihan sattumalta oikea tikkeri, tosin vanhalla nimellä. Korjataan sinne ihan ekana meta. Musta tuntuu, että sillä löydetään oikea osakkeen hinta myöhemmin sitten, kun sinne asti päästään. Kuten näette, 1, 2, 3, 4, 5 sivua, mitä kuuluu täyttää täällä alhaalla. Ihan lähdetään liikkeelle data inputista. Ensimmäisenä tulee hyvin perustietoja, jotka nämä kyseiset tiedot, mitkä näette tässä näin, niin itse käytän palvelua ticker.com, mistä löytyy dataa erittäin hienosti. Tarvitaan myöhemmin, itse asiassa tässä näin equity-kohdassa tarvitaan shareholder equity, joka ei itse asiassa tickeristä löydy, mutta Quick Financials on sivu, mistä itse tämän tiedon löydän, ja osoite näkyy tässä näin, eli quickfs.net, sieltä löytää sen tiedon. Myöhemmin tarvitaan maintenance capital expenditurea, eli suomeksi siis ylläpitokuluja 5 vuoden tietoja. Ne tiedot mä löydän gurufocus.comista, eli oikeastaan tässä näin kun mä tätä Exceliä täytän, niin mulla on 3 lähdettä, mistä mä tietoja otan. quickfs.netistä shareholder equity, gurufocuksesta toi maintenance capital, ja sitten kaikki muut tiedot oikeastaan löydän tickeristä. Eli ne on lähteet. Totta kai tietoja löytyy myös muista palveluista varmasti, mutta mä menen näillä. Ekana ihan perus liikevaihto, haetaan tickeristä, income statement, jota saadaan. Tää on nyt vuodet, kun 5 vuoden analyysi tehdään, niin vuodet kyseessä 22-18. Ihan vaan sen takia, että mä teen tätä nyt teille esimerkkinä, ja 23 tietoja ei tietenkään vielä ole, kun vuosi 23 kesken, eli hieman vanhentuneilla tiedoilla tehdään meta, mutta katsotaan mihin lopputulokseen päästään. Eli sitten lähdetään ihan vaan täyttämään tietoja. Se oli liikevaihto. Seuraavana tarvitaan earnings per share, eli osakekohtainen tulos suomeksi. Se löytyy, täällä muuten täytyykin sanoa Hamishin tässä spreadsheetissä, kun näette tämän mustan palluran täällä näin, niin näette, sieltä tulee englanniksi ohjeita, mistä kyseinen tieto löytyy. Niitä kannattaa hyödyntää, jos ei ulkoa tiedä, mistä kyseinen tieto löytyy. Eli seuraavaksi earnings per share me löydetään se income statementilta, eli tuloslaskelmalta. Niin ikään käytetään aina diluted earnings per share excluding extra items. Ticker välillä tykkää hyppiä, heittää noita palkkeja tonne ylös, mutta koittakaa kestää mukana. Sinne niin täyttyy tietoja. 5-year average täyttyy tonne noin. Niitä ei oikeastaan mihinkään tarvita, mutta nice to know, totta kai. Sitten saavuttiin sinne shareholder equityin. Mä oon ottanut, kuten näkyy tuolta quickfs.netistä valmiiksi nämä luvut tästä näin. Hakenut jo, eli käytetään. Otin ne valmiiksi tähän Excelille, katsotaan meneekö ne oikein tähän. Meniköhän ne oikein? Tarkistetaan. 84 000, jes, viimeinen on 125 713, 125 713, jes, oikealta näyttää. Operating cash flow löytyy totta kai statement of cash flows, eli suomeksi kassavirtalaskelma, sieltä löydetään, haetaan tickeri, pitää vähän hyppiä sivulta toiselle. Ja. Cash from operations. Napataan se sieltä. Noin, kivasti täyttyy lisätietoja. Maintenance capex täydennetään toisella välilehdellä, tähän se on toistaiseksi vielä 0. Mutta jatketaan ensin loppuun. Current assets, mennään balance sheetin, eli suomeksi taseen puolelle. Ja sieltä löydämme, mitä se ensimmäisenä haluskaan, current assets. Eli total current assets löytyy täältä.
Se saadaan sinne. Current liabilities löytyy samalta sivulta. Total current liabilities. Hienoa. Päästään eteenpäin. Ja viimeisenä vielä total liabilities tarvitaan, joka löytyy suoraan tuosta noin. Ja näillä pääsemme sitten kohta katsomaan yrityksen velkatilannetta, kuinka paljon yrityksen velkaa pitäisikö olla huolissaan. Sen tämä Hamishin spreadsheet kertoo myös. Eli nyt meillä on current ratio, eli suomeksi likviditeettiaste, mitä ilmeisemmin, ja debt to equity ratio, eli velkaantumisaste, on meille tullut tänne näin, ja pyydän anteeksi tässä kohtaa, mulle tutumpia on itselleni nämä englanninkieliset termit, kun suomalaiset ne joutuu välillä lunttaa, mutta Hamishin spreadsheetilta debt ratios, Hamish itse kertoo, mitä hän etsii yrityksistä tässä näin, ja vihreätä väriä pukkaa Facebookilla Metalla siis, jonka tiedän itsekin, että heidän taloustilanne on erinomainen, balance sheet, eli tase on erinomaisessa kunnossa. Vihreätä pukkaa, tästä näin jokainen voi tarkemmin perehtyä näihin debt ratioihin itse, mutta ajan säästämiseksi menen nyt eteenpäin, perehtykää itse näihin ja katsokaa mitä siellä takana lukee. Saadaan myös tänne välilehdellä ilmestyy, nyt en ole ihan varma tarviiko vielä muuten noita ylempiä tietoja täydentää, mutta return on invested capital saadaan sinne myös, eli sijoitetun pääoman tuotto saadaan sinne lukuina myös, mutta katsotaan, että voi olla, että toi maintenance, nyt en ole ihan varma, pitääkö tuon maintenance capex olla eka täydennetty tonne ennen kuin nämä luvut on todellisia, mutta näin ollen, koska meillä täyttä täällä on, mennään seuraavalle välilehdelle, joka on juuri capex input. Ekana tosta voi maintenance capexia laittaa prosenteilla tai täyttää itse, mutta mä täytän ne itse tänne alle. Otetaan noin pois. Ekana otetaan kuitenkin total capex. Englanniksi myös löytyy nimellä total capex tai net property plant and equipment vähän yrityksestä riippuen. Statement of cash flows, siellä käydään vierailemassa. Ja sitten nähdään, mistä ihmeestä saadaan tuo total capex. Metan tapauksessa se taitaakin olla tässä näin itse asiassa capital expenditure. Represents cash outflows towards purchase of plant, property and equipment by the company. Jep, eli capital expenditure capex-luku on meillä tässä, eli negatiivinen luku, koska rahaa käytetään tietenkin. Napataan sen mukaan ja heitetään total capexiin. Tää voi jättää tyhjäksi, koska täydennetään itse maintenance capex. Nyt tää oli se kohta, minkä mä sieltä Gurufokuksesta olen itse hakenut tänne Excelille ja valmiiksi kaivannut. 5 vuoden keskiarvo capexissa on 14 511. Nämä luvut on muuten sitten miljoonia, mitä mä käsittelen tässä näin. Jos joku sitä ei huomannut vielä, niin yleisesti kun ekaa kertaa Exceliä teette, niin kattokaa tarkkaan, mistä haette tiedon, mitä tämä Exceli haluaa. Miljoonissa tänne syötellään näitä tietoja, mutta aina tällaisissa jutuissa kannattaa tosi tarkkaan olla, ettei käy mitään höpsisvirheitä, vaan sieltä haetaan, anteeksi, nyt meni väärälle sivulle. Haemme tuolta noin oikean sivun, ja maintenance capex lisätään sinne. Ja kuten sanottu, se oli 5 vuoden keskiarvo yhdelle vuodelle, eli laitetaan se sama luku joka vuodelle tässä tapauksessa näin ikään. Tänne ei muuta tarvii, siirrytään ROIC-välilehdelle. Sinne tarvitaan vain yksi tieto, long term debt, se haetaan balance sheetilta. Löytyy tuolta noin, ja vuonna 2022 näköjään ei ole aiemmin ollut pitkäaikaisia velkoja kuin vaan vuonna 2022, eli haetaan pelkästään velaton yritys pitkäaikaisten velkojen osalta. Haetaan se tonne noin, ja loput onkin sitten nollaa. Nollaa Metan tapauksessa aiemmat vuodet. Saadaan ne täytettyä. Nyt tänne tulee hienoa visualisointia return on invested capitalista, eli sijoitettu pääoman tuotosta. Täydentyy näitä kuvaajia, täällä voitte niitä tutkia, samoin kuin löytyy
kaikennäköistä lisätietoa täältä alta, jos kyseisen yrityksen kohdalla kiinnostaa juuri joku tällainen tieto, kun esimerkiksi Total Cash Flow for Owners Produced löytyy, kuinka paljon velka on kasvanut noiden vuosien aikana, ja kaikennäköistä voitte näitä itse tutkia, mutta nämä ei itse valuaation kannalta niin oleellisia juuri nyt ole. Ja sitten jatketaan matkaa Growth-välilehdelle, kun tämä välilehti ei ollut kuin Long Term Debt, mikä sinne kaivattiin. Growth-välilehdelle ei itse asiassa täytetä yhtään mitään, mutta täältä voidaan katsoa, miten liikevaihto, earnings per share, eli osakekohtainen tulos on kehittynyt, pääomat kehittynyt, shareholder equity tai equity pääomat pelkästään kehittynyt, ja cash flow for owners kehittynyt. Eli Metan tapauksessa, kun puhutaan, muistakaa tuoreimmat luvut on 2022, niin viimeinen vuosi oli aika isoa laskua, punaista on, mutta kun katsoo 3 vuoden, 4 vuoden kasvuja, niin erittäin vihreätä kasvua siellä on ollut. Tällä välilehdellä tosiaan ei täytetä mitään, ja sitten ollaankin jo viimeisessä välilehdessä, eli valuation. Otetaan täältä nämä esimerkkitiedot nyt ihan ekaksi pois häiritsemästä. Niin nyt oikeastaan päästään asiaan tosissaan, eli tälle välilehdelle muodostuu sitten meidän valuaatio. Täällä alhaalla on Metan hinta, joka näyttääkin olevan ihan oikein. Mun mielestä se on 296 se osake tällä hetkellä. Tärkeitä sarakkeita edessä. Tässä growth-kohdassa arvioidaan, annas kun lunttaa englanniksi, here you estimate the growth of cash flows per year for the next 5 years, eli kuinka paljon prosenteissa per vuosi kasvaa seuraavat 5 vuotta cash flowt. 5 eri modellia mahdollista luoda, ja siihen viereiseen sarakkeeseen tulee cash flow for owners luku aikaisemmalta vuodelta tai sitten tilanteesta riippuen 5 vuoden keskiarvo. Tässä mennään ilmeisesti vähän, että kumpaa nyt sijoittaja haluaa itse käyttää, kumman näkee totuudenmukaisemmaksi, niin katsotaan mitä siihen löydetään kohta. Tähän sarakkeeseen 5 eri mallia voidaan luoda, riippuen siitä tietenkin, että mikä tähän sarakkeeseen lyödään yearin kohdalla samat luvut, mutta tämän voi lyödä erikin lukuja, mutta itse lyön siihen samat luvut yleensä, ja growth on sitten, kasvetaanko nopeammin, kasvetaanko hitaammin, ja siitä sitten sillä on totta kai DCF:ssä iso vaikutus siihen itse valuaatioon. Mutta oikeastaan mä oon vähän luntannut mun vanhasta metavaluaatiosta, kuinka paljon nämä cash flowt voisi kasvaa per vuosi, ja nyt hyppään jo valmiille välilehdelleni ja nappaan sieltä. Mä oon tollaisia prosentteja piirrellyt sinne, niin nappaan ne suoraan nyt vaikka esimerkinomaisesti tähän näin. Ja niistä tosissaan toi 13,7 on se kasvuprosentti, mihin mä oon itse päätynyt aiemmin arvioinnissa, ja mä maalaan sen tolleen, koska nämä muut on nyt vaan malleja, mutta tämä Model 4 on se, millä mennään. Mä uskon, että Meta voi kasvattaa cashflowtaa 13,7% seuraavat 5 vuotta. Ja sitten päästiin tähän cashflow for owners-lukuun, eli se löytyy täältä data input väliläheltä nyt, missä meillä on maintenance capexit täydentynyt tänne näin, cashflow for owners on tässä näin tämä rivi, ja sieltä nähdään nyt 5 vuoden keskiarvo, että se on tommonen 28 000 miljoonaa on itse asiassa se, mitä kun tässä vähän katsellaan, niin 18, 14 000, 21 000, 24 000 roima kasvu cash flow for ownersissa vuodelle 2021, 2022, se oli taisi mainosten myynti Metalla kulkea silloin, kun hyppäsi noin paljon ylöspäin. Käytetään tätä, toin pyöristyy kivasti melkein 28 000. No, voidaan käytetään suoraan tätä lukua, eli kopioidaan tuo luku tosta ihan suoraan tänne. Ja lyödään sen joka sarakkeeseen lähes 28 000. Sitten tarvitaan vielä tietoja. Tässä kohtaa voidaan katsoa tänne, kun täydennät cash and cash equivalents, eli käteiset varat ja total debt, eli kaikki velat, niin se laskee sulle nettovelat yrityksellä, mutta mä teen nyt tähän voit siis täydentää nämä 2 tietoa valkoiselle itse, ja se laskee harmaalle, mutta koska mulla löytyy, tai ticker kertoo net debt-luvun suoraan, niin teemme sillä, että otetaan tuolta Delli, otetaan toi pois, käydään hakemaan se tickeristä balance sheetilta se luku suoraan, ja nyt voidaan otetaan huvin vuoksi vaikka nykyinen tämänhetkinen total debt-tilanne, joka löytyy täältä näin, ja se on velat on ollut vähän kasvussa näköjään itse asiassa tänä vuonna
on kasvanut, mutta no käytetään huvin vuoksi nyt tätä tuoreinta velkalukua, niin saadaan vähän konservatiivisempi valuaatio sitten pikkasen aikaiseksi, eli heitetään se tonne net debt-kohtaan. Ja kuten itse huomasin, niin tätä tehdessä saa olla tarkka, nimittäin otin väärän solun. Se ei ollut net debt, se meni väärin, otetaan se pois kokonaan. Ja se olikin total debt, meinas käydä virhe, eli tässä näin tarkkuutta pitää itse kunkin noudattaa, kun tätä täytetään. Eli net debt, eli se oli se luku, mitä täällä haettiin, net debt kyllä. Ja kuten huomaatte, niin net debt on negatiivinen, eli firmalla on itse asiassa enemmän käteistä kuin velkoja. Se tarkoittaa sitä, että tämä luvun ollessa negatiivinen, se tarkoittaa, että metalla on enemmän käteisvaroja kuin velkoja. Käteistä enemmän kuin velkoja, eli se tulee negatiivisena se net debt tänne. Lyödään se sinne. Oikein menee. Kohta tänne alkaa täyttyä näitä tietoja, vähän pitää mennä eteenpäin. Required rate of return on se, minkä sijoittaja itse määrittelee ennen margin of safetyä, joka täältä erikseen vielä löytyy. Kuinka paljon tuottoa haluat saada tällä osakkeella per vuosi? Mä käytän itse, että mun osakkeet, mitä mä arvioin, niin pysyy vähän linjassa, niin mä laitan tähän 10 yleensä, tai 10 aina niihin. Sitten mulla on, nyt tietenkin margin of safety on jotain, minkä jokainen, tietenkin, oletan, että teidän Buffettin margin of safety on tuttu termi, jokainen sijoittaja määrittelee sen tietenkin itse, mä vertailen mun omia osakkeita keskenään ja päädyn vähän niin kuin konsensuksen sen riskisyysasteen mukaan, että millaisen margin of safety ansaitsee mikäkin yritys. Mulla esimerkiksi joskus mä oon leikkinyt ajatuksen, että Berkshire Hathawayssa se on vaan 10 pinnaa yritys, jota pidän mahdollisimman vähän riskisenä, mutta sitten esimerkiksi jossain riskisemmissä yrityksissä niin käytän 50% margin of safety. Metassa mä en itse vaadi 50% margin of safety, vaan 35 riittää mulle, joten mä lyön sinne 35, eli tämä margin of safety vaikuttaa tänne buy price per shareen totta kai, että mihin hintaan ostetaan. Terminal growth rate, tämä onkin sitten ehkä vähän vaikeampi asia monelle. Terminal value reflects the expected growth of cash flows after the 10th year, lukee siinä 10, mutta tässä tapauksessa 5. vuoden jälkeen ikuisuuteen asti. Eli miten kasvetaan ikuisuuteen asti, ja tämä on varmaan sellainen, tämä luku vaatisi oman videon, ei mahu tähän videoselitykset. Käykää opiskelemaan itse, miten terminal growth rate määrittyy, mutta kuten Hamish kirjoittaa, niin this figure will typically be 0% up to a maximum of 3%. Eli tässä mallinnuksessa käytetään 0 pinnaa, eli se ei kasva yhtään näiden meidän vuosien jälkeen, tai sitten se kasvaa 0-3 pinnaa jonkun verran. Itse käytän nyt, kuten sanoin, niin teidän pitää itse käydä nyt lukea tästä näin. Mä en sen syvällisemmin ala selvittää tässä videossa, mistä terminal growth rate muodostuu, mutta mä käytän 2% nyt metalla. Ja sitten ollaan itse asiassa saavuttu tilanteeseen, missä meillä on tulokset. Nyt ennen kuin mä unohan sanoa, niin nämä tulee Google Financeista, nämä fair value per shareit, eli osakkeiden lukumäärä tulee suoraan Google Financeista tähän sheetille. Hamish on varoittanut itse, että niissä saattaa olla virheitä joskus, eli on sijoittaja oma vastuu tarkistaa, että jakolasku, kun lasketaan fair value per share, eli osakekohtaisella määrällä, niin se osakemäärä todella on oikea. Ilmeisesti Hamish on niistä joskus löytänyt virheitä, eli tässä tarkkuutta, ja kannattaa tupla-checkata varmaan itse sitten se asia ennen kuin uskot täysin valuaatiota, mutta mä oletan nyt, että ne on metan kohdalla kunnossa, koska tulos ainakin näyttää siltä, mitä sen pitäisi näyttää mun mielestä, niin varmasti metan kohdalla ne on kunnossa, mutta tarkkuutta muistutan tuossa kohtaa. Ja nyt kuten mä sanoin teille, niin 13,7 oli se, paljon mä uskon, että ne seuraavan 5 vuoden aikana pystyy kasvattaa cashflowta prosenteissa, niin Model 4 on se, millä mennään, ja tänne on meillä nyt syntynyt tulos mun valuaation metasta. Eli growth 13,70, fair value, eli sen koko market cap koko yrityksen, ja sitten fair value per share saadaan tietenkin, kun jaetaan osakkeiden lukumäärällä. Ja mun mielestä metalla saisi 10 pinnan tuottoja
osakkeen ollessa $270 kappale. Ja nyt kuten näette täältä näin, niin osake tällä hetkellä on $296, eli mun valuaatio sanoo, että et tuu tienaa 10 pinnaa metalla, jos ostat tänään sitä osaketta, tienaat vähemmän. Eli mun fair value 10 pinnan tuotoille olisi 270, nyt se on 296 se osake, eli enemmän. Tuotot tulee olemaan vähemmän kuin 10 pinnaa, eli ei ole ostopaikka mulla. Ja enhän mä sitä, tää on se fair value, miltä tienat tässä 10 pinnaa, mistä nyt puhuttiin. Mutta se oikea summa löytyy tästä viereisestä solusta, eli buy price per share, ja tää on siis margin of safety jälkeen, eli mulla oli tää 35, jos mä heittäisin sinne 50, niin 175 muuttuisi 135, laitetaan sinne se 35 nyt. Eli mä itse haluan metalla 10% tuotot joka vuosi, ja se on se, mitä mä haluan mun osakkeelta, että se tuottaa mulle 10 pinnaa joka vuosi, mutta mä haluan siihen aina margin of safetyn päälle, virhemarginaalin, mikä tarkoittaa, että minä henkilökohtaisesti olisin kiinnostunut ostamaan, mulla on itselläni valuaatio, että jos meta menee alle $180, täällä lukee $175.70, jos meta menee tohon hintaan, niin mä teen mun ensimmäisen oston todennäköisesti metasta ja ostan $180 niin kuin ostin aiemmin. Ja nyt joku on siellä, että no eihän se ole lähelläkään 296, että se osakehan on paljon kalliimpi kuin 175, eihän se tipu koskaan tonne. No, tästä ei ole kovin pitkä aika. Voin heittää graafin ruutuun vaikka tähän näin, jos muistan, kun meta-osake oli alle $100. Itse viimeksi, kun meta-osake meni $180 alle, ostin ensimmäisen ostoni, ja kun se tippui $100, ostin toisen ostoni. En ostanut alle $100, jälkeenpäin harmitti, että en ostanut, koska osake oli halpa. Ja sen jälkeen tultiinkin tonne yli $300 lukuihin, eli ihan hirveät tuotot hirveän lyhyessä ajassa. Ja sellaista se on. Osakemarkkinat käyttäytyy aika hullusti ja epärationaalisesti usein. Tää on mun valuaatio, tää on ne numerot mun tarinan ympärillä, ja tää valuaatio kertoisi nyt mulle sen, että 10 pinnan tuotot per vuosi tästä eteenpäin saat metalla, kun ostat $270, osake tällä hetkellä 296, ei kovin kaukana, mutta mä haluan sen margin of safety, koska mun mielestä toi 10 pinnaa tulee aika iso riskillä, ja sit jos se osake lyö tonne 175, niin siinä kohtaa mä ostan, koska sit mun margin of safety on kasassa, ja tästä sitten tietenkin eteenpäin se, milloin myydään. Viimeksi mä myin itse, kun mun fair value meni rikki $180, niin mä myin $180 mun kaikki metot pois. Joku voisi sanoa, että se oli tosi aikaisin, koska se meni yli 300 se osake, mutta tää on se, miten mä pelaan näitä osakemarkkinoita omalla tyylilläni, että siinä kohtaa, kun mun margin of safety on syöty, ja jos mulla ei ole mitään sen kummempaa syytä, että mä haluaisin hyväksyä matalemmat tuotot, isomman riskin ja haluaisin jostain syystä pitää sitä osaketta mun salkussa, niin kyllä se sitten varmaan siinä kohtaa, kun se $180 menee rikkiä yli, jos mä oon sitä päässyt kerryttämään jossain $100 niin kuin viimeksi aiemmin, niin viimeksi tein sitten sen päätöksen, että kun yli $180 mentiin sinne jonnekin 190 ekan kerran, niin siinä kohtaa myin sitten kaikki pois aika kivalla voitolla. Mulle siis tämä 175 on ikään kuin ensimmäinen raja, missä mä voin sitä osaketta ostaa, jos mä haluan. Jos se menee 175, mä todennäköisesti teen ekan oston, ja sen jälkeen mä toivon, että se osake laskee entisestään vielä enemmän tuosta alaspäin. Niin kuin se meta silloin viime kerralla, kun ostin sitä, niin meni 100 ja 100 alle vielä. Ja sitten kun 175 mennään, nyt mä heitän ihan esimerkkejä, ei mulla mitään suunnitelmaa vielä ole, kun meta-osake taas tollaisissa luvuissa, missä se nyt huitoo, mutta sanotaan näin, että mä voisin esimerkiksi ostaa ekan kerran 175, lisätä mun positio 150 ja 125, ja sitten vaikka siellä 100 vielä niin kuin lisätä massiivisesti mun positiota isommaksi ja ostaa vaikka tuplata mun sen hetkisen position, mikä se on, kun se osake lyö $100. Siinä kohtaa mä itse näen, että tämä osake on todella ostohinnoissa tällä hetkellä, tää pystyy tienaamaan rahaa, niin kuin viimeksi kävi. Et toi on se, miten mä itse käytän tätä Hamishin valuaatiokonetta, tätä spreadsheettia. Nyt mä kannustan, että menette itse tutkimaan tämän mun esimerkin mukaan, kokeilee asioita tällä ja luotte oman systeeminä tähän touhuun, että ei tää sen kummempaa ole.
Ei tää sen kummempaa ole, ja tää on mulle niin kuin mä sanoin, se tapa hankkia ne numerot siihen tarinan ympärillä. Siitä vaan itse kokeilemaan sitten. Toivottavasti tämä video innosti ja kannusti monia tekemään itse valuaatioita, eikä vain kuuntelemaan muiden mielipiteitä heidän omista valuaatioistaan. Haluan vielä lopuksi korostaa, että itse kuuntelen monien eri sijoittajien ja lähteiden mielipiteitä osakkeista, mitä omistan tai haluan omistaa, mutta sen päälle muodostan aina oman valuaationi ja oman näkemykseni, mitä muokkaan vain, jos uutta dataa ilmaantuu tai yrityksen tarinassa tapahtuu jotain merkittäviä muutoksia. Sijoittamisen maailmassa meno voi mennä välillä tosi hulluksi, niin kuin kaikki, ketkä 2020-2021 vuosien läpi, koronavuosien läpi, eli hulluus kuuluu asiaan ja hulluuden aikana luodaan todennäköisesti isoimmat rikkaudet. Uskon, että lopulta ainoa tapa, millä menestyvä sijoittaja pysyy järjissään hulluuden keskellä ja tekee oikeita päätöksiä, on oma opiskelu, jonka avulla on luotu tarina ja siihen tarinaan on tuotu numerot mukaan valuaation avulla. Loppu on kiinni kärsivällisyydestä ja omien tunteiden hallinnasta. Jos koette videon arvokkaaksi, niin vinkkaa ihmeessä kaverille myös videosta. Peukuta tätä videota ja laita mun kanava tilaukseen, jos tykkäsit. Peukuttaminen ja kanavan tilaaminen on täysin ilmasta, niin kuin myös Hamishin spreadsheetin käyttäminen. Kiitos videon katsomisesta ja toivottavasti nähdään vielä uudestaan. Se on moro!